Jura Enkelman, nyt siitä tuli 50 vuotta sitten on voitu tässä kultaa, mutta nyt sait kultamitalin viimein tuohon kätöseen, minkälaiset fiilikset. Niin, eikä se ole koskaan liian myöhäistä. ihan kiva, että tämmöinen tilaisuus tuli ja myöskin Palloliitto olitte mukana tässä ne, ja antoi meille, ketkä silloin eivät saaneet mitalia 67. Miten kuvailisit sitä kyseistä joukkuetta ja kautta, mikä silloin Reipalla oli? No, olihan se aika ihmeellinen kausi, koska Reipashan oli niin kuin putoaja ehdokas sinä vuonna. Ja olihan siellä tämmöisiä ihmeellisyyksiä koko kauden aikana. Me hävittiin muun muassa Valkeakosken Hakalle 9-1 keskellä kesää. Kenttä oli semmoinen hirvittävä kukkosmyrsky ollut ja kentällä oli vettä paljon. Se pallo ei kulkenut oikein mihinkään. No meillä oli tämmöisiä kuin Patrikainen ja Aalto ja kaikki painavia. Toisen puolella taas Peltosen Jussi semmoinen väkkärä. Niin nehän veti meitä ihan mennen tullen siinä. Mutta sen jälkeen niin... Jos nyt ihan väärin muistan, niin ei tullutkaan vissiin tappioita enää. Hyvä muistutus siitä, että jos kurssi pystyy kääntämään ja pitämään loppuun saakka, niin ihmeitä voi aina tapahtua. Ja kyllähän Reipas oli varmaan yksi kovakuntoisempia joukkueita, kun Kosman Martti valmentajana, niin sehän panosti hirvitoisesti siihen kuntopuoleen. Me juostiin paljon harjoituksissa. Kisapuistoa kierrettiin ympäri. Niin, ja tässäkin. Täällä käytiin Karpalonmäessä juoksemassa. Kyllä. No sinä olet ehtinyt pelivuosienkin jälkeen yhteen jos toiseen, mutta mitäs tällä hetkellä on oikein viety? No tällä hetkellä ei ole muuta kuin eläkepäiviä viety, tämä on vaan hyvin rauhassa ja ei tässä sen kummempaa. Ehditkö seuraamaan lahtelaista jalkapalloa? No mä seuraan oikeastaan jalkapalloa TV:n ja lehdistön kautta nykyään enemmänkin. Mä asun maaseudun, mulla on pitkä matka näihin peleihin, kuitenkin aina 100 kilometriä, niin ei tule oikein lähdettyä enää sillä tavalla paikan päälle. Tämmöisiä, kun on tämmöisiä hienoja tilaisuuksia, nämä on ihan mukava tulla katsomaan ja näkee paikan päältäkin, mutta että muuten se jää kyllä hyvin vähäiseksi. No, mitäs uskot mestaruus siitä aikaa, kun se on Lahteen tullut, Direippalle tai Kuusysille, mitäs uskot, miten nämä se Lahdelle käy tänä vuonna? Niin, jos sanotaan, että mestaruus, niin eiköhän se on vähän niin kuin HJK:n heiniä, vaikka nyt on vasta alkukausi menossa, mutta Lahtihan on joukkue, tai korkeakunnassa valmentajanahan semmoinen hyvin pitkäjänteinen ja tasainen. Eli varmaan ei tule minkäännäköisiä semmoisia heikkoja hetkiä, mutta ehkä ne huiputkin puuttuu. Mutta että hän on kuitenkin jo valmentaja, mikä vie varmaan Lahden sinne, veikkaisin ihan 4 parhaan joukkoon. Toivotaan näin ja toivotaan jopa mitalleen. Toivottavasti joo. Se olisi ihan hienoa kyllä, että olisi Lahteen mitalleen. Se olisi hienoa. Kiitoksia. Kiitos.